Oikein hyvää huomenta ja tervetuloa aamukahvien pariin. Tänään on 25. joulukuuta. Ja mulla on vielä oma joulukalenteri täällä. Ei ole mikään tommonen hipstereiden, vaan juppien kinderkalenteri. Tää on tämmönen ihan perus suklaakalenteri. Ja mulla on vielä toi luku 24 auki. En muistanut eilen sitten avata sitä. Mitäs tää tulee? Joo, se on joulupukin pää. Nää on ihan kauheita nää uudet kalenterit. Näissä ei ole mitään kuvia täällä. Katsotaan me näytetty. Ei niinku minkään näköistä kuvaa. Helvetti. Mihin on hävinnyt niinku vanhat hyvät joulukalenterit? Kun sä avaat luukun, niin siellä on kuva siitä, mitä sen pitäisi niinku esittää. Välillä tuli semmosia niinku suklaan mönttejä, vaan ei niinku tiedä yhtään, että mitä sen piti esittää. Mut ehkä jonkun mielestä se on vaan tehokasta. Säästetään vähän rahaa, kun ei piirretä sinne taustalle sitä kuvaa. Mä laitan paha. Pakko ottaa kahvi päälle. Hyi helvetti. Aivan kauhea. Mitä helvettiin on tehnyt? Silloin kun mä olin muksu, niin kalentereista löytyi kuvat ja tai kalenterien lukujen alta löytyi kuvat ja toi suklaa oli jopa niinku siedettävä. Hyi helvetti. Ensi vuonna mäkin ostaa semmosen kinderkalenterin, niin ainakin on hauskaa. Helvetin retku, että on antanut mulle sitä riisisuklaata, heitit roskiin. Perkele. Mutta 25.12. Mitäs joululahjoi ihmiset on saanut? Mun ehkä isoin joululahja, mitä mä nyt tänä vuonna sain, oli kynsileikkurit. Että se on, kun vanhaksi alkaa tulee, niin lahjatkin alkaa muuttua vähän sellaisen suuntaan, että ei niin kuin ole mitään, että Facebookissa eilen kyseli, että mitä porukka on saanut, niin iPhone 5 ja mitäs kaikkea Wii U, pelejä, Turtle Beachin kuulokkeet, jotain tällaista. Muistaisin, että porukka sai joku, oli niin kuin, että jouluaaton paras lahja, kuplamuoviin. Easy to please, I see. Mut kuitenkin ei enää niinku tässä vaiheessa sellaista, ne lahjat alkaa olla aika lailla vähän sellaista menneen talven lumia ainakin meikäläiselle. Ei niinku niin paljon kiinnostusta enää niihin. Ei sato oikein sellaista tullu, ei oikein mitään mitä niinku haluis lahjaks, koska on voinut oikeastaan itse ostaa kaiken mitä niinku oikeastaan haluu. Et se on niinku joulussa nykyään tää meikäläisen dilemma, että kun verrataan vanhoihin aikoihin, niin se oli tosiaan silloin ennen vanhaan, silloin kun minä olin nuori vuonna 29 talvisodan, paitsi talvisota ei ollut 29, joskus silloin vuonna 45 sivuvaunut syntäpinkaan, kun mentiin pitkin Normandian maihin nousu, joka oli oikeastaan 44 kai, vai oliko se 42. Näin siinä käy, kun koittaa heittää hatusta jotain vuosilukuja. Olisi pitänyt olla historiatunnilla vähän hereillä, mutta historiatunnista tuli oikeastaan mieleen. Mä en tiedä mikä hitto siinä on, mutta meidän koulussa ei niinku kovin moni opettaja osannut tehdä tunneista mielenkiintoisia. Että mä lueskelin artikkeli, missä niinku ATK:ta opetettiin, tai jotkut lapset oli jossain niinku köyhässä maassa oppinut ATK:ta sellain, että seinään oli lyöty tyyliin joku tämmönen kosketusnäytöllinen, niinku sisäpuolelta kaikki johdot sisälle, mutta ulkopuolella on kosketusnäyttö. Ja pikkumuksut oli oppinut käyttämään sitä, että ne oli vaan räplännyt sitä
sitä niinku laitetaan. Nyt en muista, että mikä se oli, mutta kuitenkin se, että ne oli tekemällä oppinut kaiken. Vähän sama, miten mä oon oppinut nyt videoeditoinnin, miten mä oon oppinut tietokoneen käytön, englantia. Mulla on ollut syy oppia. Miksi mä haluan oppia? Siis se lähtee täältä. Se, että mä menen istumaan ruotsitunnille ja mut pakotetaan oppimaan sitä. Tai jos silloin kun mä opiskelin saksaa, se on hyvä esimerkki, milloin homma tehdään väärin. Alkuun mä olin tosi kiinnostunut siitä. Sen jälkeen, kun tuli semmonen, että mä olin tyylin ala-asteella sillä. Ja sit tuli semmonen tilanne, että saksan opiskelijat oli 2 tuntia ylimääräistä koulussa. Se on ensimmäinen asia, että minkä takia mä en enää halunnut oppia saksaa. Että mä halusin pois siltä saksan kurssilta. Se oli 2 tuntia ylimääräistä työtä. Kun muut lähti kotiin, me mentiin opiskelemaan saksaa. Ja se ei auttanut yhtään, että olisiko siellä ollut 2 heppua, ketkä pääsivät saksan kurssilta pois. Joka oli mun mielestä aika hemmetin typerää. Jos tommonen tehdään, niin sitten samat säännöt kaikille. Ei mitään erikoisvapauksia, että herra X ja Y pääsee niinku tunnilta pois, koska ne on häirii tuntia liikaa. Siinä vaiheessa kaikki lähtee. Jos kaikki ne, ketkä haluaa lopettaa sen, niin ne saa lopettaa se. Siinä vaiheessa, kun ne tietää, mistä on kyse. Mutta just se, että niinku, meikäläinenkin, kun on aina tykännyt mun vapaa-ajasta, niin se, että mä ilmoittaudun saksan kurssille, koska se tuntuu niinku mielenkiintoiselta, ja mä huomaan niinku ensimmäisten tuntien jälkeen, että tää on muuten ihan kusetusta, koska mä istun 2 tuntia ylimääräistä koulussa, koska mä vaan olin kiinnostunut tästä. Mä en tiennyt, mitä mä odottaa, mutta siinä vaiheessa, kun mä tiesin, mitä se on, niin mä halusin pois sieltä. Ja tietenkään se ei 5 vuoteen onnistunut, ja mä en vieläkään puhu sanoikaan saksaa. Tai no, jotain random sanoi mä muistelen sieltä sun täältä, mutta en niinku kunnollista lausetta osaa enää muodostaa. Sama juttu oikeastaan ruotsikaan, että se opetus oli niin monotonista ja se oli enemmän sitä, että no en nyt oikein osaa sanoa, että millaista se oli. Se oli siis vaan tosi tylsää ja kaikki huomio meni siihen. No, mä olin siinä iässä, että kiinnosti pillua ja mopo, niin ei siinä opiskelusta oikein mitään tullut. Ja muutenkin siis opiskelussa pitäisi olla se, että se opiskelu lähtee siitä, että sä haluut oppia. Eikä siitä, että tuputetaan turhaa paskaa sulle, millä sä et tule koskaan tekemään yhtään mitään. Muun muassa, sen oikeastaan huomasi meikäläisen arvosanoista. Siellä oli ne tietyt asiat, matematiikka, englanti, ATK, missä mä olin oikeasti hyvä. Ja sit sieltä oli uskonnosta mä vedin olisiko yhdestä jaksosta hyvän numero, koska siinä oli mielenkiintoinen aihe. Mä jaksoin lukea sitä ja se kiinnosti mua. Ja siis se oli just näitä, olisiko ollut jotain vanhan testamentin juttuja, missä käytiin tällaisia erilaisia niinku puolittain sotaa läpi tai vastaavaa, että tapettiin uskonnon nimeä, niin se oli ehkä vähän semmoinen niinku mielenkiintoisempi aihe, mitä ei niinku koulussa koskaan käsitelty oikein muilla tunneilla. Historia meni aika nollatiedolla, että siellä oli muutama aihe, mistä niinku hiukan tuli semmoinen niinku mielenkiintoinen olo, tai että heräsi mielenkiinto, mutta se ei sitten ole koskaan jaksanut, koska se opetus oli aika monotonista. Äidinkieli. Mulla ei ole koskaan ollut hyvä äidinkieli. Mä oon tässä vuoden aikana, kun mä oon kirjoittanut noita arvosteluja, haastatteluja, artikkeleja, mä oon oppinut enemmän äidinkielestä, kuin mä oon koskaan aikaisemmin oppinut. Ihan vaan sen takia, että mä halusin oppia. Mä halusin tietää näitä asioita, miten mä teen tekstistäni parempaa, koska mulla oli syy siihen. Koulussa ei mitään helvetin väliä. En mä niinku ajatellutkaan muksuna, että mä rupeisin kirjoittaa jotain. Mun on aina tehnyt mieli kyllä kirjoittaa kirja nyt niinku ammattikoulussa, olisiko ollut 2. vuotena. Mä kirjoitin
Mä kirjoitin aineen, tai se oli tommonen niinku lyhyt novelli, en muista monta A4:sta se oli, mutta se oli lyhyt novelli, mikä sijoittui fantasiamaailmaan, ja suurin osa asioista, niinku niistä asioista, tai siis se koko asetelma perustui siihen sellaiseen RPG:hen, mitä mä pelasin joskus 2000, no Dransikki. Siihen asetelmaan se niinku perustui, ja mä sain ensimmäistä kertaa elämässäni niinku oikeasti hyvän numeron äidinkielestä, ihan vaan sen yhden aineen takia. Ja silloin mulla tuli semmoinen niinku olo, että mä haluan kirjoittaa jotain, mutta mä en koskaan sitten oikeastaan jatkanut sitä, mikä on sinänsä huono juttu, nimittäin siinä asetelmassa on tosi paljon kaikkea asioita. Mulla on tosi paljon kaikkia ideoita, mitä mä haluan kirjoittaa. Mä oon tosi paljon luonut sellaista omaa maailmaa, mistä mä haluaisin kirjoittaa. Mä oon luonut siihen erilaisia elementtejä, kaupunkeja, maailmaa ja erilaisia näitä ryhmittymiä. Mutta mä en ole koskaan vaan sanonut niinku aikaiseksi, että mä rupeisin kirjoittamaan siitä. Voi olla, että tässä kun nyt työt loppuu ensi perjantaina, nyt mä oon vapailla, niin voi olla, että ehkä saatan alkaa kirjoittamaan jotain sellaista niinku lyhyt novellia. Mun täytyy ottaa oikeasti selvää, että mikä on semmoinen ok määrä, että sen voi niinku laittaa ulos ja alkaa vähän hahmottelemaan sitä niinku tarinaa siihen novelliin tai tarinaan ylipäätänsä. Se olisi semmoinen asia, mikä hiukan tossa on kiinnostanut, mutta ei ole vaan koskaan saanut aikaiseksi sitten alkaa tekemään sitä. In the actual news, me saatiin uusi bändikämppä, me päästään taas kohtapuoli treenailemaan ja voi olla, että jopa saadaan ehkä tehtyä vähän lisää musiikkia. Meillä on 6 kappaletta tällä hetkellä, ne löytyy meikäläisen kanavalta. Jos olette meidän channel pagella, siellä pitäisi... Olisikohan toi oikea suunta? Tuolta oikealta. Mä toivon, että se on oikea suunta. Sieltä oikealta pitäisi löytyä meikäläisen playlistit. Siellä on Lost Leaves, Webography tai joku vastaava. Ja siellä on meidän bändiltä 6 biisiä. Löytyy Lost, Control, Intruder, Convicted, Leap of Faith, New Winds ja The End. Kannattaa käydä katsomassa. Ne on katsomassa. Kannattaa käydä kuuntelemassa. Mun mielestä ne on tosi hyviä biisejä. Me saatiin tosi hyviä silloin. Meillä oli hyvä drive silloin, kun me noita biisejä vedettiin. Ja onnistui aika lailla. Tietenkin rummut aika monotoniset vielä omalta kannalta, koska mulla ei ollut silloin... No, me nauhoitettiin se silloin, niin mulla oli sähkösetti käytössä. Niin se hiukan latistaa sitä soundia, ellei sitä sitten rupee miksailemaan, mutta siinä miksauksessa menisi vaan niin hemmetistä aikaa, ja kun me ei itse niitä miksattu, meillä oli miksaaja, joka hoiti sitä hommaa, niin se vähän sitten latisti sitä. Jotenkin jäi semmonen niinku jykevä ja jymisevä, siis semmonen kunnon rumpumeininki, se jäi puuttumaan siitä. Sen takia mä en oo koskaan oikein digannut vetää mitään keikkoja tai vastaavia sähkösetillä, koska akustisessa on aina se oma niinku jytke, niinku sen tyyppinen, niinku se kuulostaa semmoiselta niinku äijämäiseltä, kun sä paukutat niitä akustisia rumpuja. Mut sähkörummut on siitä hankalat, että se on ihan sama kuin kovaa sä lyöt siihen tai kuin miten sä lyöt siihen, niin se kuulostaa aina ihan samalta. Niin siitä tulee tosi paljon semmonen rumpukonemainen soundi. Mitä hitto mä oikein selitän jostain musiikin alkeessa, kun mä en itekään niistä tiedä yhtään mitään. Mut joo. Nyt tuli ihan totaalinen blackoutti. Mä olin ihan varmaan selittämässä tässä jostain. Mä en edes tiedä, miten me niinku eksyttiin musiikkiin. Ei osaa sanoa. Mutta joo.
sellainen. Ajattelin, mä lupailin, että mä en niinku tekisi tässä joulun aikaa yhtään videota, mutta kyllä se on vaan niin rentouttavaa istahtaa tähän perseelleen tähän maahan alas, vetää kuppi kahvia ja jauhaattele kameran rotkolle jotain ihan diipadaapaa. Mut hei, jos teillä on ollut jotain aivan loistavia joululahjoja, mitä te olette eilen saanut, niin heittäkää meikäläisellä tonne kommenttikenttään. Mä tuun kaikki lukemaan läpi ja todennäköisesti ehkä jos siellä on jotain oikeasti semmoista, mikä niinku meikäläisesti kiinnostaa, niin ehkä saatan vastaillakin siihen. Mut kaikki mä tuun lukemaan läpi, että se on niinku ihan fakta juttu. Mut tää oli tämmönen joulupäivän vlogi ja me nähdään seuraavan video parissa. Se on muuten 2013, aika lailla tasan viikon päästä. Me nähdään ensi kerralla.